shadows are calling. The curtain is drawn. How far we've fallen. I'm out on the run. Haunting my dreams. I see the sun. Let darkness arise. I watch it all fall. I watch it all fall. I watch it all. I watch it all fall. Haunting my dreams. I see the signs. Let darkness arise. I watch it all. DSL-automaatti. Nyt laitetaan M50. Nyt me tukitaan tuo toinen kaista. Se mitä? Ransiirti haluaa ohi. Hei, kokeile pakki ykkönen. Mä viitti, mikä toi piippaa? Ei se oo mikään. Mennä kolmonen ihan tappiin asti ja sit kytkynä nelkkuun. Ensi kerralla sitä neljä hengen auto. Tässä. Hei, bussi! Siellä se pilkistää. Joo. Älä nyt. Jumala, kuva. Ei muuta kuin Kari takaisin autoon, nyt lähdet. Joo. ei syty edes noin ledit ollut. On ei kuiva. Edes, oli ne päällä. Mutta täällä voi ladat sitä radat. Ajatella. Ihmisille. Siis sä et ole tehnyt ryhtyä päälle. En, mutta ei täällä varmaan petrolia. No on siellä. Käynnistyy. Ei me tarvi saada sitä, kun sen verran hereille toi alkaa lataamaan toi laturi. Ei sitä näe mistään. Kyllä senkin on ihminen varmaan tyhjäksi. Follow the lights, follow the signs. Follow the feeling we got tonight. Follow the lights, follow the signs. No tuolla kans painetaan vähän pikkuusen yliluja. Paradise, follow the lights. Follow the feeling we got tonight. Follow the lights, follow the signs. Till we got our own kind of paradise. Closer we get, count the minutes till. Me luojakaan tiedä, että millaisia nämä voluut on, mutta eikä käänny kerrasta. Ja 60. Niin joo, vittu, mä oon väärällä puolella. Kato, ei
Liverpool tuloi dynalla vastaan. Ei ole. Ei me oteta sinne. Me ei lähde tuohon kokeilemaan. Ei muuta kuin pappi rupeaa tekemään ristinmerkkiä nyt mennä. Onko se huipuri vesipullo? Kattokaa pojat, kun mä ajan tästä taas härmäläisittelen sitten. Niin. Kartsakin näkyy sen nyt sitten ensimmäisen kerran tästä. Tää näkyy semmonen käsityö teemonoissa. Lemikkeissä. Hello! Welcome in the beautiful sunny island. Yeah. On hyvä tämmönen jokkismiehen vasara. Täällä on jokkisauto. Tossa on aika iso hyppy. Sä sanoit, että mulle tuu entrys vähän pidemmään, niin mistä? Niin. Ei näin. Meet sinne niin. Laitoon. Pidemmälle tuon. Mm. Okei, nyt eikä tosi pitkälle, sit vähän takaisin päin. Niin, ja miettikää siis, auto ei todellakaan ole näin korkea. Autossa kun ollaan, niin... Tähän se varmaan täytyy osua. Tähän täytyy osua, joo. Meinaatko osua? Kyllä ajattelee. Mene nupulaan, ei hirveästi. Tämä on vähän ikävä tähän nupulaan. Kato, että tuolta tullahan paljon kovempaa. Mun mielestä se oli vähän syvempänä viime vuonna tuo. Niin aikaisemmin ja syvempään. Niin. No oli se ainakin aikaisemmin, koska niin ei oli, se ollut tuossa. Ei tossa ole ajeltu, joo. Se voi olla, että se ajetaan nyt noin. Ja sit suorempana tänne. Niin. Ja, sit, ja ne ei niinku halua, no tää on aika ikävässä kunnossa, tiedätkö? Tuohon no joo, on. Verran vaali noussin, niin sieltä lähtöä noussit pihalle. Ei tähän isolla kulmalla, mikä tappaa vauhria, ja siitä lähdetään vetämään tuonne. Ei 40 tässä mä oon tiputellut pyörä. En tässä, mutta tuo. Et tiputa tänä vuonna? Ei, mä koitan. Tähän ja hanat tonne. Onks tää vähän... Eikö? Mä ajattelin, onks se ollut tuonne? Eikö? Pirätä. Meillä on täällä elokuvan teko kesken nyt, niin... Pirätä. Mondello Park. Mulle tosi merkittävä rata. Mä oon aina ihaillut irlantilaista driftingiä ja hauska sattuma, että meidän Euroopan drifting-ura lähti nousuun täältä vuosi sitten. Oltiin podiumilla kakkosia, niin... Lähdetään tänä vuonna vähän eri asetelmista, että silloin meillä oli kaikki ihan auki. Oltiin altavastaajia, nyt on pienet ennakko-odotukset. Pyritään ajaa täälläkin niin hyvin kuin pystytään ja huomenna on vähän treeniä. Katsotaan, mihin se lähtee etenee toi sää, että reagoidaan sen mukaan vähän autosäätöihin. Ja nyt jännittää kovasti, että miten toi auto vauhti näin hitaalla radalla. Et Espanjassahan se oli nopea rata, niin siellä auto oli nopea, mutta onko täällä, niin se selviää huomenna. Toivottavasti kaikki menee yhtä hyvin kuin vuosi takaisin. Kuten pelkäsinkin, niin vettä tulee, mutta nyt on niinku puolikuivaa, että tosi hankalaa. Välitykseen se vaikuttaa eniten. Meillä on nyt vähän lyhyempi välitys, mitä oli viime vuonna täällä, niin katsotaan, jos se olisi semmoinen all around hyvä välitys. Mutta muuten niin ihan mennään kokeilemaan ja katsotaan, mitä tuleman pitää, että reagoidaan sitten siihen niihin tilanteisiin. Auto aletaan lämmittelemään just.
hyvä kuin ennenkin. Ei mitään. Tuntuu nopealta ja edelleen tämmöselläkin radalla ja meillä on rengaspainot vielä paljon laskettavaa. Tuntuu osuun. On kyllä se niinku 10 parhaan joukossa. Ei se siinä ole, mutta siis justiin vain vielä varovaisuutta sulle. Turha sitä nyt on koko ajan sulle sepittää, että ajat varovastuksen, huomaat sen varmaan itsekin. Nelosen ja kutosen jarruja. Täytyis tulla aggressiivisen. Niin, mutta tässä on vielä hyvin reeniä jäljellä, niin... Joo, on nostetaan. Se tulo on vain ajamalla ne kaikki. Nostetaan pikkuhiljaa nostellut. Ne haluttiin. On fonia. Me akku on ihan paska. Onko? Tää on ihan paska tää akku. Niin, elikkä se kaatuu heti kun toi flektipyörä. Niin, se imi sieltä se... Vaihdetaan se akku niihin. Se on helppo vaihtaa. Mihin se uuto? Kyllä se on vaan päässyt tyhjäksi. Koska sitä on pyöritelty noin pumppuun, niin sieltä loput jännitteet lähti. Niitä pitikin, mä koitin vähän noita seoksia katsella. Osa mittarista. Asuuko täällä muita kuin minä? Kalat jäi yksin. Säädettiin nyt takavakaajaa vähän jäykemmäksi ja varmaan vauhtia jäi vähän pois, mutta auto on järkevämpi ajaa. Et nyt mennään laitteluihin ja keli on onneksi samanlainen mitä treeneiset. Lähdetään katsoa, onko meidän ajovuoron liukas vai vähän liukas vai tosi liukas. Ysi jotain. Good, and the judges are nodding their heads. It's a 93.5 for Lauri Hyatt. First position. Olemme ykkös siellä tällä hetkellä. Kyllä mä tiedän, että sieltä tietyt irlantilaiset varmasti painaa ohi, mutta todella tyytyväisiä ollaan. Siis toi keli on todella haastava ja ei vielä tiedä kaikkia tämän radan metkuin. Niin kyllä auto on tosi hieno. Se tottelee todella hienosti kaasua ja
Ei oikein mitään lisättävää. Hieno vetää. Toisaalta hyvä, mä ajan näistä virheet ulos, niin sitten on parempi jatkaa huomiseen. Tosiaan oma mokasin viikas kurvissa. Puhuttiin Anssi kanssa, että siinä ottaa pitoa puolesvälisiä. En mä tiedä. Se on just liukas ennen sitä pitokohtaa. Niin menin kytkimelle ja varoin sitä pitoeroa ja sit suoristui vähän. Se tuli päikaveri. Thank you. Muchas gracias. Auto täytyy nyt vähän oikoa, että se oli aika iso isku, sieltä vähän apurunko repes, täytyy hitsikoneet vähän kaivaa. Anything to say to your Finnish fans back home? Joo, pikku virheitä ajettiin pois, mutta nyt tästä eteenpäin kaikki on pelkkää lento. Can't wait to see you driving tomorrow, man. Have a nice evening. You too. Cheers, dude. Thank you. Neljä paria, jos haluaa reeniä. Thank you.
on käynyt läppäri ja tulee katsomaan. Jotain tarvii tehdä. Treenit ajettu. Vähän parempi itse mitä eilen, mutta auto tuntuu vähän, että ei olisi kaikki vedot tallella. Se vaihdettiin nyt toi bensa. Samuli tuli onneksi katsoa, että onko joku hätä. Otetaan vähän bensaa pois. Tota nykyistä, mitä sinne laitettiin. Ja sekoitetaan hiukan Suomi-bensaa joukkoon. Saatiin pöytälaakso Juhalta sitä ja pieni sekoitus, niin eiköhän se sitten ala toiminut. Vaihdetaan nyt perävälitys sitten samalla. Lauri huomasi videolta, että liian pitkä välitys. Joo. Kokeillaan, jos sillä parannis. Top 32 vuoro. Vastassa on Clint Van Oort. Ei ole varmaan on jotain treeniä ajettu keskenään, mutta en osaa sanoa. Anssi sanoi, että... Ajaa niin kuin salama. Ei kahta kertaa samahan paikkaan osu. Niin. Ei ole, niin kuin, ei ole pahin vastaus, mitä voisi olla, mutta... On aika nopea ja silti vähän niin kuin arveluttavaa, niin tosi vaikea lähteä siihen perään. Mutta otetaan vähän varovasti ja katsotaan sitten, ajetaan sitten vaikka one more time. Hyvänä päivänä ajaa todella hyvin kyllä. Että. Niin. Kyllä tänään on ainakin Reenisillä onnistunut, että he on niin kuin varma kuski lähtien perähän sitten Chase. Joo, niillä eväillä. Katsotaan miten käy. Tosi vaikea päättää, koska lopettaa, koska aikooko se jatkaa vielä. Joo. Mut kyllä mä sitten jouduin lyömään liinat kiinni. Niin. Se oli ihan oikea päätös. Joo, kyllä. Ei mitään, auto vähän paukkuu jotain omiaan, mut... Vaihdetaan tulpat ja... Joo, ei voi. Mitä Samuli sanoo? Joo, Samuli kattoo. Ei oikein muuta voi. Joo. Täällä on 2,2 ylhäältä. Miten se on mahdollista? Kovin kauniisti ei vauhti. Ei, kyllä sen huomasi ihan livessäkin, että jotain hämärää siinä tapahtui. Joo. 11 hylsi. Tuolla ajossa Laurilla oli pudonnut bensapaine 3,5 2,8 ja taas noussut ylös. Ja tehnyt kaikkea sekoilua, että se bensapumppu täytyy olla rikki. Ja se pitää semmoisen selkeän murinan, että rikki se on. Vaihdetaan se rikkinäinen pumppu, mikä ei tee kunnolla painetta. Consequences
Lähtee tän tien mennyt ja muskuttaa yksin. Ovella kun mä seisoin ikkunalla. Minkä ei muuta sinne vaan. Mitosen se ei voi tulla viikolla. Nyt on hetki aikaa kulunut top 16 vaiheesta. Oli vähän erinäköinen naama tossa hetki sitten. Vähän ärsytti. Käytiin ekaa kertaa ikinä niin tekemässä vähän niinku protestitynkää, mutta ei, sitä ei saanut tehdä. Siis järjestäjä sanoi heti, että ei ole niinku mitään syytä, koska ei ollut teknistä vikaa. Tuomaroinnista ei voi protestoida. Tuomareilla on kaikki mahdollinen kuvakulma käytettävissä, mitä heillä on ja mitä ei voi tuoda lisää tai mitään muutakaan. Se oli nyt näin. Mun mielestäni mähän osui häneen ja se oli jarrualue, eli siinähän se syy on, miksi me hävittiin. Osuma tapahtui, mutta se pyörähdys, mikä siitä seurasi, niin se tapahtui muista syistä kuin siitä osumasta. Että mä oon sitä mieltä, että se olisi ollut pelastettavissa ja helpostikin, että tuntuu, että... No, en sano mitään, mutta musta tuntuu, että meni väärin. Ensi kerralla vähän rauhallisemmin, se oli tosi hyvä seissi, ehkä vähän sit naksu liian jyrkkä. Kiinniotto siinä lopussa, tai kiinniotto, syöksy, tai sit liian iso jarru liidiltä. Siinä saa jarruttaa, niin minkäs teet? Jos olisi ajanut hiljempaa, niin se olisi mennyt nykiväksi ja kamalaksi, ja virheen mahdollisuus, suoristuminen olisi ollut todellista. Ei voi mitään. Näitä sattuu. Parhaamme tehtiin, ja auto on tosi nopea, kuski tuntuu riittävä, kun saadaan noi typerät virheet pois, niin mä uskon, että mennään vielä pitkään. Lähtee taas.